Tässä tämän illan aiheitamme. Suomen tuleva presidentti on kokoomuksen Alexander Stubb. Suomessa määrättömän ylpeä kaikista suomalaisista, jotka äänestävät. Valitsijayhdistyksen ehdokas Pekka Haavisto jäi kakkoseksi vajaan 100 000 äänen erolla. Sää lauhtuu vähitellen etelästä alkaen. Tässä 10 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Suomen 13. tasavallan presidentti on siis Alexander Stubb. Kokoomuksen Stubb löi haastajansa valitsijayhdistyksen ja vihreiden tuella kampanjoineen Pekka Haaviston presidentinvaalien toisella kierroksella runsaalla 3 prosenttiyksiköllä. Äänestysprosentti oli 70,7. Se on yli 4 prosenttiyksikköä alempi kuin vaalien ensimmäisellä kierroksella. Ja politiikan toimittajamme Juha Kaija kertoo nyt tuloksesta tarkemmin. Kyllä vain. Tosiaan nyt melkein kaikki äänet on laskettu, 99,9%. Ja Suomen seuraava tasavallan presidentti on siis Alexander Stubb, 51,6% äänistä. Hän oli siis kokoomuksen ehdokas ja valitsijayhdistyksen ja vihreiden tukema Pekka Haavisto jäi kakkoseksi, 48,4% äänistä. Ja tuo ääniero on vajaat 100 000 ääntä. Juha ja tuleva presidentti Alexander Stubb ja kakkoseksi tullut Pekka Haavisto ovat nyt toimittajiemme haastattelussa Helsingin kaupungintalolla. Antunia ja Vesa, olkaa hyvät. Kiitos. Ja ei voi muuta kuin onnitella Suomen 13. presidentti Alexander Stubb. Kiitos. Kuulimme tässä, että olet menossa ensimmäiseksi vierailulle Pekka Haaviston vaalitilaisuuteen. Mistä tässä oikein on kyse? No siitä on kyse siitä, että tämä kampanja on ollut reilu rehti, toista kunnioittava ja me sovimme Pekan kanssa tuossa viime torstaina Ylen viimeisen tentin jälkeen, että se joka voittaa menee ensimmäiseksi kakkosen vaalitilaisuuteen ja kuten tuossa aikaisemmin totesin, niin nyt ei ole enää Pekan joukkuetta tai Aleksin joukkuetta, vaan nyt on Suomen joukkue ja haluan tällä myös kunnioittaa ja kiittää Pekkaa ja hänen kannattajia. Niin Pekka Haavisto, onko näin, että tällä tavalla osoitetaan, että Suomi on yhtenäinen maa tai halutaan yhdistää äänestäjiä? Tällainen sopimus tosiaan tehtiin Alexanderin kanssa tuossa Ylen tentin jälkeen ja minusta on hyvä merkki ja hyvä signaali siitä, että maassa on vain yksi tasavallan presidentti ja ihmiset varmasti antavat arvoa sille, että heidän vaalityötään, kaikkien 9 ehdokkaan vaalityötä arvostetaan. Tässä on valtava määrä vapaaehtoistyötä takana ja kaikkien tiimit on sitä tehneet. Alexander Stubb, aloitatte presidenttinä hyvin tuulisena aikana. Euroopassa on sota ja Suomen pitäisi sopeutua NATO-rakenteisiin, Yhdysvalloissakin kuohupolitiikassa. Kuinka luottavainen olette siitä, että Suomi ja te selviätte tästä tänä vaikeana aikana? Kyllä olen luottavainen sen suhteen, että me Suomena selviämme. Me elämme nyt rauhattomuuden epäjärjestyksen aikakautta, jossa kansainvälisiä sääntöjä, kansainvälisiä instituutioita haastetaan. Me ollaan hyvin valmistauduttu tähän tilaisuuteen Suomena lähtien liikkeelle siitä, että meillä on vahva puolustus osana liittokuntaa, siitä, että olemme EUn ja Naton jäseniä. Meillä on vahva puolustusyhteistyösopimus Yhdysvaltojen kanssa. Me suomalaiset olemme rauhaa rakastava kansa ja me kyllä ylläpidämme omaa rauhaa tällä maalla ja jos mahdollisuus annetaan, niin myös muualle sitä välitetään. Pekka Haavisto, teitte kovan loppukirin, mutta varmasti harmittaa tämä niukka häviö jo 3. kerta, kun jäitte komeasti toiseksi. Aiotko vielä ryhtyä presidenttiehdokkaaksi, jos tämmöinen tilaisuus tulee? Kun nyt kysytään, että aikooko ottaa osaa johonkin vaaleihin, niin vastaus kyllä tänä iltana on, että ei mihinkään enää koskaan, koska kyllä tämä aina vaalirutistus on aina ainutkertainen ja vie mehut. Mutta niin hyvä vaalityö tehtiin kuin mikä oli mahdollista ja kun viime yönä 2.30 tulin Tampereelta ja ajattelin, että tässä se nyt on, että kaikki on tehty mitä on voitu ja nyt 100 000 ääntä siellä puuttuu. Tällaista politiikkaa on. Alexander Stubb, edeltäjänne Sauli Niinistö, keskusteli paljon eduskunnan kanssa ja piti yllä tällaista keskustelutapaa ja kulttuuria. Siitä ei ole kirjattu lakiin sen kummemmin, mutta aiotteko jatkaa tätä työtä? Ilman muuta sen sanoi jo terve järkikin, että tässä vaiheessa tasavallan presidentti toimii tietysti ulkopolitiikassa yhteistoiminnassa hallituksen kanssa, mutta tulee tekemään
tekemään paljon yhteistyötä eduskunnan kanssa, erityisesti tietysti ulkoasiainvaliokunnan ja puolustusvaliokunnan kanssa. Minulla on ilo ja kunnia itse asiassa työskennellä vuosien varrella hallituksessa kaikkien nykyisten eduskuntapuolueiden, paitsi Liike Nytin kanssa, että yhteistyötä tullaan aivan varmasti tekemään. Pekka Haavisto, nyt on puhuttu paljon siitä, että mitä olisi voinut tehdä toisin tässä kampanjassa ja muuta, ette ole keksinyt mitään asiaa. Mutta mikä on ollut hauskinta tässä rankassa ja aika kovassakin kisassa? No kyllä tietysti tällaiseen matkaan mahtuu koko joukko kommelluksia. En nyt niitä jaksa tässä luetella, mutta on oltu välillä väärään aikaan väärässä paikassa. Ja joskus on bussi mennyt viedä parvekkeen mennessään tuolla vaalibussi, että kaikenlaista on sattunut, mutta kaikesta on selvitty ja kampanja on jatkunut, että kyllä niitä varmaan tullaan muistelemaan sitten myöhemmin ja nauramaankin niille. Alexander Stubb, tässä on vaalien mittaan puhuttu tästä kokoomuksen verisuorasta ulkopolitiikassa. Siellä on kaikki keskeiset valiokunnan presidentti, pääministeri, tuleva EU-komissaari todennäköisesti kokoomuksesta. Onko se ongelma? Puhuisin enemmän koko Suomen presidentistä. Nyt täytyy muistaa, että tasavallan presidentti jättää puoluekirjansa heti virkaan astujaisten yhteydessä. Ja tässä ei nyt kyse siitä, että mitä puoluetta on aikoinaan edustanut, vaan millä tavalla kykenee parhaiten Suomea edustamaan. Olen aina lähtenyt siitä, että parhaat mahdolliset henkilöt, jotka demokratia valitsee, edustavat erilaisissa tehtävissä. Juuri nyt meillä sattuu olemaan pääministeri, ulkoministeri ja puolustusministeri yhdestä puolueesta, mutta eihän sitä koskaan tiedä, millaista se on 3 vuoden päästä. Kaikkien kanssa tullaan toimeen. Pekka Haavisto, te piditte vaalikampanjan aikana tätä pienenä pulmana. Onko se pulma ja miksi? No siinä tulee tietysti vastuu sille puolueelle, joka on tällaisessa asemassa. Ennenhän Suomessa puhuttiin, että oli valtionhoitajapuolueita. Joskus se oli keskustapuolue, joskus sosiaalidemokraatit, nyt ehkä kokoomuksella on tätä painoa. Täytyy pitää huolta siitä, että kaikissa poliittisissa ryhmissä kasvaa ulkopolitiikan osaajia ja kaikkiin poliittisiin ryhmiin leviää se tieto ulkopolitiikan hoitamisesta. Siinä sillä puolueella, jolla on dominanssi tai merkittävä rooli, niin vastuu myöskin on suuri. Alexander Stubb, tässä aikaisemmin ollaan puhuttu hieman siitä, että miten hyvin tunnette koko Suomea, maakuntia ja näin, niin aiotteko nyt ottaa tällaisesta Ahtisaaren maakuntamatkailusta mallia? Ilman muuta muodossa tai toisessa, ja tietysti onhan tässä 20 vuotta maata kierretty ristiin rastiin europarlamentaarikkona, itse asiassa 2 eurovaalia läpikäyneenä ja sitten tietysti ulkoministerinä, ulkomaankauppa- ja Eurooppa-ministerinä ja erityisesti pääministerinä ja valtiovarainministerinä. Valtakunnallisia vaaleja on tullut vedettyä. Tämä on ollut hieno kokemus saada kiertää koko maata. Tulen ilman muuta jatkamaan tätä perinnettä muodossa tai toisessa. Ja juuri nyt olen varmaan Pekan kanssa samaa mieltä siitä, että erityinen panos pitää myös tulla presidentiltä Itä-Suomen ja Pohjois-Suomen suuntaan. Ja Pekka Haavisto, nytkö jatkuu sitten arki kansan edustajana vai onko jotain tulevaisuuden suunnitelmia tässä jo kerrottavana? Ei ole suoraan sanoen ehtinyt tehdä mitään tulevaisuuden suunnitelmia ja olen kansanedustaja. Menen tiistaina eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan kokoukseen ja se on arvokasta työtä. Sitä olen tehnyt silloin, kun en ole ollut kampanjaa tekemässä. Alexander Stubb, miten aiotte hyödyntää tämän ajan tässä ennen teidän nimitystänne maaliskuun alussa? Alatteko heti briefaattamaan itsenne presidentin tehtävään? Ja toinen vähän tämmöinen kevyempi kysymys. Miten luulet, että jää aikaa tämmöiseen urheiluun, tai ainakaan vapaamuotoiseen urheiluun ilman vaatteja? Jos lähdetään tuosta ensimmäistä, niin ajattelin myös jatkaa nukkumista ja syömistä ja siis myös liikuntaa, koska näen myös tämän tehtävän sellaisena, että pitää antaa kaikkea jokaisessa tilanteessa, mutta ilman muuta siis liikuntahan menee siihen erittäin maltilliselle puolelle. Briefautuminen alkaa heti huomenna. Että meillä on nyt ehkä perheaikaa tuonne kello 12 saakka huomenna ja sitten lähdetään liikkeelle. Olen aikaisemmissa tehtävissä nähnyt, mitä se briefautuminen vaatii. Nyt siihen on 3 viikkoa aikaa virkaanastujaisiin saakka ja olen ihan varma siitä, että saan kaiken sen tarvittavan tiedon, joka tuo virkaanastujainen ja tehtävä tässä vaiheessa edellyttää. Palaan jälleen siihen, että meillä Pekalla on vahva kokemus valtioneuvostossa. Kumpi tahansa olisi tähän tehtävään valittu, niin olisimme kykeneet sen briefautumisen hoitamaan tässä ajassa ja sitten tekemään parhaan mahdollisen tehtävän. Kiitoksia. Tähän on hyvä lopettaa. Reilu-kampanja päättyi tähän tulokseen ja nyt takaisin sinne vaalistudioon. Kiitokset kaupungin talolle. MTV-vaaliasiantuntija Kimmo Grönlund. Kisa meni tasaisemmaksi kuin yksikään kysely ennakoi. Mikä lopulta varmisti voiton Stubbille? Kyllä tässä kävi juuri niin, että kuten etukäteenkin arvioin, että suuri arvoitus olivat Jussi Halla-ahoa ensimmäisellä kierroksella äänestäneet, erityisesti he. He ovat äänestysprosentin perusteella
useat jääneet kotiin, joka sitten hyödytti Haavistoa, joka sai viimeisellä viikolla tällaisen Haavisto-ilmiön aikaiseksi, sai erittäin hyvän vaalipäivän tuloksen. Se ei nyt hänelle aivan riittänyt, mutta kyllä tässä nimenomaan on se ongelma, että kun mittauksissa ihmiset sanovat äänestävänsä ja sitten loppujen lopuksi eivätkään äänestä. Eli negatiivinen ristipaino jätti monet kotiin. Kimmo, otetaan semmoinen tutkijan lyhyt arvio siitä, millaisen presidentin Suomi Alexander Stubbista saa. Koulutetun, kielitaitoisen, sosiaalisesti lahjakkaan, kansainvälisesti verkostoituneen, varmasti erittäin hyvän presidentti siinä mielessä, että Alex Stubb varmasti pystyy edustamaan Suomea ja pitämään Suomen intressejä hyvin esillä maailmalla. Kotimaassa ehkä hänellä on vielä työsarkaa, kuten tuossakin äsken Anton Bergin ja Vesa Kallevan haastattelussa kävi ilmi. Hänen pitää päästä sellaiseen rooliin, että hän yhdistää suomalaiset. Hän on tavallaan päivänpolitiikan ulkopuolella tässä erittäin tulehtuneessa tilanteessa, jossa hallitus ja oppositio ovat nokikkaan ja ammattiyhdistysliike lakkoille. Työsarkaa riittää. Kiitos Kimmo näistä arvioista ja sinä jatkat sitten tulosillan asiantuntijana heti uutisten jälkeen. Mennään sitten Alexander Stubbin vaalivalvojaisiin Helsingin Pikku-Finlandiaan. Alek Neihum, kuinka riehakkaaksi tunnelma on siellä yltynyt? Melko riehakkaaksi voisi kuvata. Tämä ilta on juhlailta. On tuuletuksia, läpsytervehdyksiä ja kokoomushenkistä kuohuviinin lipittelyä. Alexander Stubb on Suomen tasavallan 13. presidentti ja se tälle porukalle varsin hyvin kelpaa. Voittajan juhlissa on tietysti eniten kuokkavieraita. Paikalla on esimerkiksi yllättäen perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra sekä myös useita RKP:n toimijoita, myös SDP:n ja keskustan yksittäisiä toimijoita täällä liikkuu. Joka tapauksessa kyllä tunnelma täällä siniseksi väretyssä Pikku-Finlandiassa on sen mukainen, että tavoite on toteutunut ja Alexander Stubbista tulee presidentti. Kokoomus voitti jälleen vaalit. Nyt vain odotetaan, että Alexander Stubb saapuu takaisin tänne ilmeisesti Pekka Haaviston eli häviäjän vaalivalvojaisten kautta. Nyt takaisin studioon. Kiitos Alek ja entäpä miltä näyttää Pekka Haaviston tilaisuudessa Helsingin Korjaamolla, Maria Nykänen. Kyllä täällä Korjaamolla tietysti on aistittavissa pettymys. Vaikka moni sanookin, että kampanja ja sen loppukirjo on ollut hieno ja tämä tulos on paljon parempi kuin mitä gallupit ennakoivat, niin eihän tätä tulosta voi täällä tietystikään riemulla juhlia. Haavistolla takana on nyt 3 tuloksetonta yritystä ja moni täällä ennakoi, että tuskin riittää enää virtaa ja energiaa uuteen yritykseen. Sen verran tyhjä on nyt takki ehdokkaalla ja kampanjatiimillä. Täällä Korjaamolla oli parhaimmillaan paikalla noin 700 ihmistä, paljon kulttuuriväkeä ja poliitikkoja, enimmäkseen vihreistä ja SDP:stä. Nyt on väki hieman vähentynyt, mutta juhlat jatkuvat toki yli puolen yön. Hetken päästä tänne odotetaan vielä paikalle Pekka Haavistoa pitämään kiitospuhetta ja ilmeisesti myös Alexander Stubb on tänne saapumassa todellakin ennen omia vaalivalvojaisiaan. Ja tätä saapumista tietysti seuraamme mielenkiinnolla myös täällä lähetyksessä. Näin on, kiitos Maria. Vaalituloksen pureksinta jatkuu tietenkin vielä huomenna aamusta alkaen. Tuleeko Suomen uuden presidentin varautua Donald Trumpin nousuun Yhdysvalloissa? Muun muassa tätä kysymme Suomen Washingtonin suurlähettilältä. Ja presidentin analyysin jälkeen kuulemme kuvataiteilijalta, millaista on joutua taideväärentäjän uhriksi. Aamulla 6.25. Vaali-illan erikoislähetyksen takia otamme urheiluaiheet mukaan tähän päälähetykseen ja tarjolle menee vähän tavallista tiiviimpänä pakettina. Tervetuloa Minna. Kiitos Maija ja Keke. Urheilussakin on riittänyt jännitystä, mutta vähän toisen tyyppistä. Hyvää iltaa siis myös urheilusta. Suomen miesten ja naisten jääkiekkomaajoukkueet voittivat Eurohockey-tourin päätösottelunsa. Voittojen myötä molemmat joukkueet nappasivat myös turnausvoitot. Leijonat Ruotsin ja naisleijonat Tšekin EHT-turnauksesta. Leijonat aloitti kamppailun Ruotsia vastaan Karlstadissa energisesti. Huilivuoron jälkeen kokoonpanoon palanneet Eemeli Suomi ja Sebastian Repo pelasivat yhteen ylivoimalla ja Suomi iski Suomen johtoon 5 minuutin kohdalla. Maalintekijä Suomi pääsi hetkeksi tutustumaan Ruotsin vaihtoaition tunnelmaan erän lopussa. Tunnelma oli ilmeisen hyvä, sillä 28-vuotiaasta Ilves-hyökkääjää tilanne hymyilytti hetkeä myöhemmin omassa vaihtoaitiossa. Tre Kruunorin painaessa päälle maalivahti Emil Larmi piti leijonia pystyssä paraatipelastuksillaan ja toisen erän lopussa Eemeli Suomen tarjoilusta Pekka Jormakko ujutti lukemat 2-0.
Ruotsi osui viimein päätöserässä, kun Markus Hardegård laukoi tarkasti 1-2 kavennuksen. Kovasta myllytyksestä huolimatta Larmia ei kuitenkaan ohitettu enää uudestaan, joten ottelu päättyi 2-1 ja Leijonat voitti turnauksen. Suomen parhaana pelaajana palkittu Larmi venyi kiekon eteen peräti 35 kertaa. Laukaukset maalia kohti kirjattiin Ruotsi 36, Suomi vain 13. Voin sanoa ihan, en tiedä oliko paras joukkueita vastaan Suomi on pelannut mun aikana EHT:llä vuosien saatossa. Nyt oli kyllä erinomainen joukkue. Parhaat ruotsalaiset Euroopassa pelaavat pelaajat mukana ja kyllä se nähtiin. Kyllä me oltiin alakynnettiin, ei pääse mihinkään. Mutta tosi ylpeä joukkue, että 3 peli 4 päivää, 3 voittoa 5 maalia omiin, niin voi olla siinä mielessä tyytyväinen. Leijonat voitti kaikki EHT-turnauksen ottelunsa edellisen kerran syksyllä 2017. Kauden viimeinen EHT-turnaus pelataan Tsekissä toukokuussa. Tsekin EHT-turnauksen voittanut naisleijonat päätti niin ikään turnauksensa voittoon. Saksa kaatui päätösottelussa maalein 4-0 kahdesti osuneen Jenni Hiirikosken johdolla. Naisleijonille EHT-turnaus oli kauden viimeinen ja katseet käännetään seuraavaksi Yhdysvalloissa huhtikuussa pelattaviin MM-kisoihin. Suomen Kerttu Niskanen hiihti huippusuorituksen Canmoren maailmancupin 20 kilometrin perinteisen yhteislähtökisassa. Niskanen taipui hurjassa loppukirikamppailussa lopulta toiseksi. Niskanen hiihti koko kisan eturintamassa ja piti kärkiryhmävauhtia yllä. Kun maaliin oli matkaa reilu 2 kilometriä, Niskanen ja Ruotsin Frida Karlsson karkasivat hurjaan loppukirikamppailuun. Ratkaisu saatiin vasta loppusuoralla, jossa Karlsson oli terävämpi 1,6 sekunnin erolla. Norjan Heidi Weng oli 3. Muista suomalaisista Johanna Matintalo oli 7. ja Anne Kyllönen 15. Ja lumilta jäälle Helsinki Rockets nousi Helsingissä järjestetyn muodostelmaluistelun Marie Lundmark Trophy-kilpailun voittoon onnistuneella vapaa-ohjelmallaan. Vielä lauantaina kilpailua johti hallitseva maailmanmestari kanadalainen Les Sabrem. Toinen suomalaisjoukkue Team Unique täydensi suomalaismenestyksen sijoittumalla 3. Muodostelmaluistelun Suomen mestaruuksista mitellään Turussa kuun lopussa. Suomalaispari Emil Ruusuvuori-Patrik Niklas Salminen joutui pettymään tenniksen ATP 250-turnauksen nelinpelin loppuottelussa Ranskan Marseissa. Ensi kertaa nelinpelin finaalissa pelannut kaksikko taipui Tšekin Tomas Mačakille ja Kiinan Chang Chi-chenille lukemin 3-6, 4-6. Hyvä viikko meiltä Empun kanssa, että totta kai harmittaa tosi paljon, että jäätiin voitossa tänään, että oltiin pelattu solidisti koko viikkoa ja syötetty hyvin ja palautettu tiukoissa tilanteissa hyvin ja pelattu hyvin tiiminä, niin positiivinen kuva jäi kyllä totta kai koko viikosta, että jokainen peli oli niin kuin hyvää suorittamista meiltä, mutta kyllä vastustajat oli tänään parempia. Tässä päivän tärkeimmät, mutta huipennus se on vielä edessä, kun Super Bowl ratkotaan Las Vegasissa ja studio käyntiin Peetu Pasasen johdolla tällä kanavalla heti tulosillan jälkeen ja MTV-katsomossa myös ja ottelu sitten 1:30. Eli sanotaanko näin, että iltaa vasta nuori. Se tietää yövalvontaa. Juuri näin. Kiitokset Minnalle. Ja tässä lähetyksessä on enää jäljellä sää. Alkavalla viikolla sää lauhtuu vähitellen etelästä alkaen. Vielä ensi yönä ja huomisaamuna pakkanen on monin paikoin kuitenkin kireää. Maan keskivaiheella ja pohjoisessa pakkasta on enimmillään 30-35 astetta. Iltapäivän aurinko taittaa pakkashuippuja ja lämpötila kohoaa suuressa osassa maata -10 ja 20 asteen välille. Etelärannikolla on lauhempaa, mutta itätuuli tuntuu hyytävältä. Tästä jatkaa MTV-uutisten tulosilta, jossa jatketaan presidentinvaalien tuloksen analysointia asiantuntijoiden kanssa. Samoin tarjolla on tunnelmia molempien ehdokkaiden vaalivalvojaisista. Nyt uutisista näkemiin. Näkemiin.